No niin, morjesta rakkaat YouTube-katsojat. Ollaan täällä Miksun kanssa Raisiossa ja siinä missä on Peten koiratarvikkeita ja käytin Milolle ostamassa, mä en tiedä missä se Milo on. Milolle käytin ostamassa vähän ruokaa, koska Jimi oli syönyt kaikki ruuat siinä vaiheessa, kun käytin kerran kaupassa eilen, niin koko säkillisä oli syönyt kerralla. Mutta joo. Ollaan täällä, tuli semmonen nälkä. Ajattelin, että voisi pistää joku paikka taas testiin, mutta ollaan täällä varmaan istuttu puoli tuntia ja katsottu, että mihin voisi mennä, mitä voisi syötä. Niin aika monet paikat on käyty jo, ja semmoset paikat, mihin voisi mennä, on suljettu tai liian kaukana. Ei mitään, vaan ajattelin, että koska täällä on toi Piltämaa lähellä, sitten otetaan sieltä ehkä jotain ruokaa, niin kerran käytin siellä syömässä ja omasta mielestä tosi hyvät hampurilaiset ja olit ja hinta on ihan hyvä. Et tehän tänään sitten näin. Ostetaan Pildemasta yksi hampurilainen. Sitten mennään tähän Mäkkäriin. Ostetaan sieltä toisen hampurilaisen. Hese. Hese vai? Hese. Eikö meidän pitää Mäkkäri mennä? Mä muistin, Hese. No ei mitään väliä. Mennään sitten Heseen. Tai mennä Mäkkäriin ja Heseen. Ja sit vielä. Ja sit sinne Burger Kingin kanssa. Tehdään sit näin. Ja ostetaan jokaisesta yksi hampurilainen. Vähän niinku samanlaisen, sama hintalaatu. Ja katsotaan, minkälainen niistä on kaikesta paras. Ei mitään. Ensiksi sit Piltämaa. No niin, tässä olis. Mitä me kaikki ostettiin, mä en edes muista. Niin jokaisesta yritettiin ostaa juusto, hampurilaisen, missä olisi juusto ja pekoni. Mutta sitten kun oltiinkin Burger Kingissä, niin mä muistin, että Oreo-shake, tää on niinku tosi hyvä, niin mä otin iso Oreo-shake vielä. Niin, ja kun tultiin tänne Heselle, Miksu halus joku ateria, niin me otettiin sitten, mitä se oli? Jättipekoni ateria ja sinne tuli sit ranskalaiset ja sit se tilasi vielä lisäksi jotain sojatikkuja, niin varmasti nälkä lähtee tänään. Toi on Piltämaa burgeri, niin kyllä mä sanon, että vaikka täällä näyttää niin huonosti, näkyy huonosti, mutta kyllä tää on kaikista isoin. Hese. Toi on Hese. Mäkkäri. Ja Burger Kingi. Niin. 5,90 oli Piltämaa burgeri. Mikä se seuraava oli? Hese burgeri oli 6,80. Mikä tää oli? Mäkkärin kallein. Mäkkäri, ootas mä katon heti. McDonald's. 7,65. Ja Burger King oli 5 €. Niin. No, ei se nyt kauhean hyvältä näyttää. Mutta kyllä mä sanon heti, että toi, vaikka ton Piltämaa burgeri on vähän litistynyt sinne, niin, ja se on ollut tosi kauan siinä seisonut, koska Burger Kingissä oli aikamoinen jono, me odotettiin siellä tosi kauan. No niin, nyt maistellaan, että Miksu maistelee sitten Piltämaa burgeria. Vähän kylmä on kyllä jo, koska tää on seisonut täällä tosi kauan jo. No, määrinpäin. Aika hyvä kokoinen liha, pihvi on siinä välissä. Se. Ja maistuu tosi hyvältä, mun mielestä. Tässä on Hesburgeri. Itse asiassa ei näyttä yhtä pahalta näin. Mut no. Jos vertailet pihviin, niin... Ei ole kauhean paha, mutta selvästi Piltämaa burgeri on parempi. Mikä tää on? Mäkkäri. Siinä on jotain... Tässä on 2 pihviä itse asiassa. Siinä on jotain ihme sinappi tai jotain. Hmm.
Mä just tykkään siitä sinappista. Mm. Tää on itse asiassa aika hyvä. Mutta oli hintakin. 2 pihviä. Nyt aika hyvät pihvit. Mm. Niin. Ja tää on sitten toi Burger King. No, vähän säällyttävä näköinen jo. Vaiks mä oon, jos olis joku sanois, et kumpi valitset Burger King, Mäkkäri tai Hesä, niin aikaisemmin olisin sanonut heittämällä, et Burger King, mut nyt tää burgeri, kaikista huonoin. Munkin mielestä se oli kaikista huonoin se Burger King, vaiksi Mäkkäri se olikin, et se on joku sinappi vai se oli niin maku. Mut se oli silti niinku parempi. Kyllä mä sanon, että toi... Missä se? Tuo Pildemä. Kyllä mä sanon, että silti, että toi Pildemä burgeri on täällä kaikessa paras, koska tää on niinku... No, reilusti paljon isompi kuin toiset. Juu, siis noit kun pusseja nostin sieltä takapenkiltä, niin se Pildemän pussi paino niinku eniten. No, tästä näkyy koko ero. Joo. Esimerkiksi. Siinä oli hyvät majoneesit ja... Se oli hyvä. Niin. Vaikka tää onkin kylmä jo. Tää silti maistuu paremmalta kuin toiset. Hinta. Toiseksi halvin hinta. Mikä se... Mitä maksoi 5 €? Oliko se Burger King? Mut se oli joku tarjous, eikö se ollut? Ai niin, se olikin joku tarjouksessa kans vissi joo. Mutta jos pitää nyt valitsea, mikälainen järjestys olisi sun mielestä? Pildemä, Hese, Mäkkäri ja Burger King. Mä sanoisin Pildemä, Mäkkäri, Hese ja Burger King. Tää on tosi hyvä. Mä sanon Hese vaan, koska Hesen majoneesit on niinku... No. Ei kuulu yhtä, mutta joo. Hän sanoi, että Hesen majoneesit on hyvät. Sanoin mä ihan hyvin. Mutta... Lyömättön. Burger Kingin Oreo Shake. Mä en muista, koska mä sitä viimeksi tein, join. Mutta se on ollut aina niinku ihan sairaan hyvä. Ja sit mun täytyy maistaa niitä vekesoijatikkuja, mutta mun tuli vaan sanoa tää soijaa, että sä et ois tajunnut välttämättä. Noniin. Tää on se juttu, minkä takia mä tykkään siitä Burger Kingistä. Toinen majoneesi. No. Ihan syötävä. Mut joo. Tää on hyvä. Mä en tiedä, saiks mä sen kahvia tästä Hesburgerista ilmaiseksi. Joo, koska kuuluu mun bonuskorttiin. Ei joo. Maistellaan kahviakin. Joo, aika hyvä kahvi. Itse asiassa ne just pahoittelit siellä, että joo, että kahvi on loppunut. Että me pistän just tuore kahvi päälle, että saatan tuore kahvi. Niin kyllä se maistuikin ihan tuoreen kahvilta. Mutta joo, me jatketaan syömistä nyt. Täällä on niitä puolikkaita hampurilaisia, niin... Sitten ihmettelen, että miksei pääsetty taas rantakuntoon. Täällä menee vähän ranskalaisia majoja. No niin. Ruuat jotenkin väännetty sisällä. Itse asiassa... Nyt on maha täynnä. Siinä tuli 4 hampurilaista. Tai mä söin 3 hampurilaista, eiks ollut? Ja sinulle sitten...
Mä söin yhden hampurilaisen, sitten ne vegesoijatikut. Ja muutama ranskalaisen. No niin, ranskalaisista unohtui sanoa, että sanoi nyt. Ne oli ihan nahistuneet ne ranskalaiset, mutta Gunnar söi ne silti. Joo, mä söin ne silti, koska ja, niistä maksit on. Mutta jos nyt pitäisi antaa pisteitä niille paikoille, niin Piltämä 9/10. Toiseksi McDonald's itse asiassa yllätti se hampurilainen. Tää oli yllättävän hyvä. Pihvit siinä, 2 pihviä ihan reilukokoiset. Ja sitten toi sinappi maistui tosi hyvältä. Oli vähän kallis tietenkin, mutta mä antaisin semmonen 7/10. Hesburgeri 5/10. Ja Burger King 3/10. Mutta Burger King Oreo Shake, jos tähän pitäisi antaa pisteitä, 10/10 varmasti. Mitä sä antaisit? No, se Pielteeman oli paras, mä sanon kans 9/10. Sitten se mun mielestä Hesen oli toiseksi paraksi, niin kuin ehkä siis maun perusteella. Mä tykkään niistä Hesen majoneeseista, niin sitten mä sanon siihen, että mitä mä? No ei se nyt niin mikään semmonen vau oo, mutta ehkä 7/10. Sitten se mäkkäri oli niinku ulkonäöltään ja semmosti parempi, että joo. Mut mä en muuten, siinä oli se sinappi, että mä oon ehkä nyt sen takia sit se 6/10. Ja burger. Sä et tykkää sinappia. Välillä mä tykkään, mutta mun mielestä se on tosi hyvä. Hampurilaiseen ei sovi sinappi, riippuu vähän. No mä olen eri mieltä, mun mielestä se niin sopisi ihan tosi hyvin sinne. Se Viron hampurilainen, niin siihen oli hyvä sinappi. No, mutta joo, niin sit se Burger King, niin mä en muutenkaan tykkää siitä yhtään, niin mä annan 1/10. 1/10? Niin, mä en tykkää Burger Kingin. Siinä maistuisi joku ihme savu, aromi ja semmonen. No, mä en tiedä. Se sämpylä on kuin joku, no semmonen, no vähän joku homehtunut leipä, en tiedä. Vähän pettymys oli Burger King mullekin tänä. No, paitsi tää. Mutta ei mitään. Tommonen video oli tänään ja me nähdään taas seuraava video parissa. Muistakaa laittaa kanavatilauksia, jakaa, kommentoi. Ei mitään muuta. Me nähdään taas seuraavaan videon parissa. Moi moi!